Aika monta rautaa tulessa. Jippii kärrökki on ihan kuin sellainen kokkifiilis. Sellainen kokkifiilis on nytten. Kerrankin. Tässä ruskutetaan jauhelihaa, tuohon tehdään kastike ja tuossa on makaroni. Silleen. Tällä kertaa. Huomenna tehdään, tässä riittää varmaan huomiseksi vielä. Mutta ihan sama. Minä teen tuon makaronilaatikon joku päivä. Sitten tullaan videota sitten teille. Nyt ruvetaan kastikkeen sekkaan tätä. Mutta minä kun paljon videoita vielä tänne yhden ainakin ja palataan astille. Moikka!